kansanautotestissä maailman viimeinen Renault Megane Farmari, jossa on pelkästään polttomoottori. No, ei tämä ehkä ole maailman viimeinen yksilö Renault Meganeen pelkään polttomoottorilla, mutta on valmistettu vuonna 2016 vuosimallia 2017, eli kaikki tämän jälkeen valmistettu Renault Meganet, jotka ei ole täyssähköautoja, vastaa tilojen puolesta käytännössä just tätä. 2020-luvulla tähän tuli pieni facelift ja sen myötä ainakaan Suomessa ei enää myyty uutena mitään muita kuin plug-in hybridiversioita. Ja nyt Renault on lopettanut tämän polttomoottorillisen tai edes osittain polttomoottorilla varustetun mallin valmistamisen kokonaan. Nykyään saa enää Megane E-Techiä, täyssähköautoja. Eli jos haluat ostaa polttomoottorin Megane, niin just tämmönen saattaisi olla sulle täydellinen valinta. Näitä ei enää uutena saa. Ärsyttääkö, kun kaikki autoarviot on aina ihan liian teknisiä ja ymmärtääkseen niitä pitäisi olla vähintään bensalenkkari-arvonimi. Ei hätää, nyt löysit oikeaan paikkaan. Mä laitan ihan tavalliset autot parkkiruutuun ja kerron niistä olennaisimmat ihan tavalliselle autoilijalle. Tervetuloa kansanautomiehen matkaa. Herra jestas, kun napsahti paikalleen. Pärästi täältä kahvasta vaan kiinni. Ja penkki pamahtaa tonne eteen asti. Tää on niinku sitä autoa autoimmillaan. Pötkötystesti. Katsotaan miten tänne mahtuisi pötköttää. Jokaisen golfarin kriittisin testi. Kuskin penkillä pystyy köllöttelemään. Tällä kaverilla on ajettu semmonen 113 000 kilometriä. Tästä löytyy 1,2 litrainen bensamoottori ja käytettynä tämän hinta on tällä hetkellä semmonen noin 10-11 000 euroa. On siis todella hyvin saavutettavissa oleva auto. Joku voisi sanoa, että jopa ihanteellinen kustannustehokas perheauto. Pelkkiä halpoja kilometrejä jäljellä. Niin kuin mä sanoin, uutena tällaista ei enää saa. Siihen täyssähkömeganeen on ihan turha verrata hinnan puolesta. Mutta jos lähdet katselemaan minkälaisia farkkumeganeja vielä olisi saatavilla, niin semmoiset, millä on ajettu kaikista vähiten, löytyy semmoisesta noin 20 000 euron hintaluokasta. Eli jos sus tuntuu, että tämmönen 2016 vuoden malli, 100 tonnia ajettuna, on liian paljon ajettu, vähän liian käytetty, niin löydät kyllä tämän samannäköisiä, samantilaisia autoja sit huomattavasti pienemmillä kilsoilla, eikä niitäkään ole todellakaan hinnalla pilattu. Tässä on varustetaso Zen, siitä löytyy ihan kivasti kaikkea. Mikään valtavan suosittu auto Megane ei ole Suomessa ollut, mutta semmonen perusvarma noin top 100 tason suorittaja. Meganesta tuli tosiaan 2016-2017 vuodenvaihteeseen tää uusin malli. Ja silloin 2017 vuonna näitä myytiin semmonen 400 kappaletta. Silloin tää oli Suomen 75. myydyin uusi auto. Käytettynä tää ei mihinkään kärkilistoille pääse. Mutta ihan kelvollisesti näitä on saatavilla. Toki jos haet tarkasti just tämän ikäisiä ja yli 100 tonnia ajettuja, niitä oli nettiautossa 4. Et jos tähän yksilöön haluat saada kätes, niin luultavasti tää on jo mennyt. Mutta enpä mä toisaalta tätä autoa ole myymässäkään. No niin, sitten käydään itse asiaa. Laitetaan keskipituinen ja keskipainoinen kuski tonne kuskin paikalle ja katsotaan minkälaiset tilat tähän autoon muualle jää sen jälkeen. Autoon on helppo käydä istua sisään. Tästä ei mitään kauhean ihmeellistä löydy. Penkkiä pystyy säätämään eteen taakse tuolta noin. Osuisiko nyt kohilleen? Testataan kytkimen kanssa. Joo. Sen lisäksi pumpulla ylös ja alas tosta noin. Vähän ihmeellisiä ääniä tulee jo, mutta ei se mitään, yli 100 tonnia ajettu. Lisäksi täällä on tämmönen kahva, joka on hyvinkin näppärä tähän selkänojan kallistuksen säätöön. Ratin säätö täältä. Syvyyssuunnas kelvollisesti säätövaraa. Ylös alas. Aika hyvin. Löytyy kyllä todella mainio ajoasento ja heti näkee tästä itsellä ainakin, että ratin läpi näkee tosi hyvin koko mittariston, eli tässä ei kyllä ole mitään sellaista, joka peittäisi esimerkiksi nopeusmittarin tietoja silloin kun täällä ajelee. Toki kun käännät ratin pystyyn, niin silloin nämä nyt tulee täältä eteen. Toimii siis todella hyvin tämmöiselle keskipituiselle kuljettajalle. Tästä lähi on muuten ihan vakio repertuaarista tää seuraajan toiveesta tänne tullut pötkötystesti. Eli kuinka hyvin kuskin penkillä pystyy köllöttelemään. Laitetaan penkkiä vähän taaksepäin, nyt on jaloille aika hyvin tilaa. Sitten etsitään täältä tää kahva, niin selkänoja kallistuu. Vedetään maksimikallistukseen. Tilaa tässä nyt on ihan hyvin. Kyllä tässä tarvittaisiin nukkuu, jos vaikka venailee jotain kaveria, jolla kestää vähän kauemmin tulla mukaan, kun olet menossa sinne lätkätreeneihin. Pikkasen epämukavaksi käy tää selkänoja kallistuu jotenkin niin, että vähän enemmän kuin ristiselän tuki, ennemminkin sellainen ristiselän paine tulee tänne taakse ainakin meikäläiselle. Et ei mikään kaikista mukavin, mutta kyllä mä tässä ennemmin nukun kuin pihalla. Ja oikeastaan kyllä mä tässä ennemmin nukun kuin teltassa, ellei se on glamping-teltta.
Oi. Ja tää on myös ihanan nopea, koska tää kahva oikeasti vetää välittömästi ylös ja alas. Ei ole sähkömoottorin jurnutusta, eikä varsinkaan ole semmoista rullanpyöritystä, missä kestää puoli elämää. No entäs sitten keskipituisen kuskin taakse? Kummoset tilat jää keskipituiselle aikuiselle matkustajalle? Mahtuuko tänne? Kelpaako olla kyydissä? No, helppo ainakin käydä sisään. Aika hyvin jää tilaa. Tämmönen nyrkin verran suurin piirtein meikäläisen polville. Pää ei osu kattoon, kivasti pään tilaa ja niskatukikin istuu aika näppärästi. Tänne takareiden taakse ei ihan hirveästi tukea tuu ja penkin alla ei ole hirveästi varpaille tilaa, mutta kyllä tässä nyt aika mukavasti istuskelee. Ihan hyvin toimii. Mitäs sitten toi keskipenkki? Vähän ahdas siirrellä jalkoja, kun täällä tulee tää keskikonsoli eteen. Tänne mahtuu aika kivasti istua. Täällä alkaa vähän ottaa pää kattoon. Tää on selkeästi pikkasen korkeammalla kuin nämä reunapenkit. Reunapenkit on suhteellisen reilusti muotoiltu. Ei tunnu siltä, kun istuisi kylpyjakkaran päällä. Eli kyllä mä sanoisin, että tässä semmoista keskipitkää matkaakin aika kivasti tekee 3 aikuisen kanssa. Toki nyt jää testaamatta se, että kuinka hyvin tähän mahtuu 3 pyllyä vierekkäin, mutta mä veikkaan, että mahtuu. Siltä ainakin tuntuu. Mä mahun tän korokkeen päälle aika hyvin. Ei tunnu siltä, että puolet perseestä olisi jo ton korokkeen sivussa. Ja tässä nyt kun käy uudestaan testaamassa, niin joo, kyllä siinä nyt reidet keskenään koskettelee koko ajan. Mutta on itse asiassa vielä aika mukava nukkua täällä. Lätsä pois päästä, niin tosi hyvin pää nojailee tänne kattopalkkiin. Kelpaa semmoisia about 180-senttisen nukkua täällä aika hyvin. No niin, sitten testataan miten vajaa 180-senttisen kuskin taakse mahtuu Isofix-telakallinen lasten istuin. Tämmönen Syvex Sirona Z2 tällä kertaa. Tosi kätevät tämmöiset Isofix-kiinnikkeiden ohjurit ja suojat löytyy täältä. Telakan saa ihan heittämällä kiinni. Ei mitään ongelmaa. Oikein näppärästi menee toi telakka paikalleen. Mites sitten tää varsinainen istuin? Vähän ehkä näyttää naftilta. Mut katsotaan. Herra jestas kun napsahti paikalleen. No, kyllä se ainakin näin mahtuu. Näyttää siltä, että pikkasen hivelee kuskin penkkiä. Et yhtään pidempi kuski ei kyllä voi tossa olla, ellei laita selkänojaa sitten enemmän pystyy. Tarkoittanee sitä, että joo, mekanismin kallistusta ei pysty käyttämään. Et mahtuu, mutta suosittelen oikeastaan laittaa tuonne pelkääjän puolelle tän, jos tän kanssa meinaa lähteä pelaamaan. Ei pysty kunnolla edes tätä pyöritysmekanismia käyttää. Tästä tuli nyt kiinteä istuin eikä semmonen 360 pyörimä. Eipä siinä, mahtuu. Sitten Passenger Princessin tilukset testiin. Tässä penkissä on samat säädöt kuin tuossa kuskin puolellakin. Kahvasta eteen ja taakse. Onpas mä aikamoisessa mäessä. Meinaa mennä penkki tonne ihan taakse. Tästä pumpulla ylöspäin ja mikähän tää kytkin on. Tehnee jotain. Onks tää selkänojan kallistus? Täällä on joku tämmönen ihme vipu, joka saa kyllä aikaan jonkun äänen, joku mekanismi toimii, mutta en mä keksi mitä tää säätää. Kertokaa mulle, mitä tää säätää. Reiluuden vuoksi vedetään tää penkki niin taakse, kun tää menee. Ja katsotaan minkälaiset tilat tonne taakse siinä kohtaa jää. Nyt on jalkatilaa sen verran hyvin, että tänne kyllä mahtuu varmaan lähemmäs 2 metrinen. Meikäläinen on vajaa 180 senttinen. Saadaan sen jälkeen nuo takatilat oikein kunnolla testiin. Passenger Princessin näkökulmasta, onko tää jotain kiinnostavia juttuja? No, hanskalokero, ei mitään ihmeellistä. Ei oikeastaan. Tää on aika tylsä paikka, perus auton etupenkki. Tässä voi lukea karttaa. Ota se rooli. No entäs sitten, mahtuuko 2-metrisen Passenger Princessin taakse aikuinen ihminen istumaan? Se on ainakin ihan varmaa, että lasten istuin tänne ei enää mahu. Kun näyttää ahtaalta. Ai. Just meikäläinen saatan 180 senttiä tänne ujutettua. Polvet osuu tähän selkänojaan, eli veikkaan, että tässä ainakin yhtään jos liikkuu, niin edes oleva kyllä tuntee, että täällä takana istuu joku. Istuma-asennosta tulee tosi ryhdikäs. Kyllä tää nyt niinku teoriassa mahtuu, että jos ei ihan taka-asentoon vedä etupenkkiä, niin sit mä väitän, että täällä on ihan ok matkustaa myös aikuisen täällä takana. Toki sit, jos tänne haluaisi lasten turvaistuimen, kun se ei kunnolla mahu tuonne keskimittaisen kuskin taakse, niin sit tää penkki pitäisi laittaa edemmäs kuin mitä 180-senttinen kuski tarvitsee. Siinä kohtaa varmasti sit jo 190-senttisellä matkustajalla alkaa vähän polvet nousee suuta kohti. Mites tää pääsee pois? 4/4 kanootti jää muuten aika hyvin jumiin tänne alle nyt.
Tässä on niin pieni tila. No niin, sitten käydään yhteen kiinnostavimmista asioista, eli takakontin tavaratilan pariin. Luukku aukeaa tietysti manuaalisesti, ihan kivasti noin kaasujousut pelittää. Aika hyvän kokonen toi. Veikkaa, että tänne mahtuu aika hyvin tavaraa. Täällä on tämmöistä pikkutavaratilaa lisäksi. Tai itse asiassa 2 osassa aukeaa tää luukku ja tuolla on vararengaspaikka, jos ei ole vararengasta, vaan ehkä pumppuja tai paikkosarjaa. Sen lisäksi samaan tilaan pääsee myös täältä. Mutta tää on kyllä niin epäkätevästi, että en lähtisi kyllä tonne mitään tavaraa laittaa, paitsi silloin kun oikeasti lähes Lappiin. Täällä sivuilla on ihan kivat telineet, minne saa laitettua tavaraa. Täällä esimerkiksi nyt molemmilla puolilla tämmöiset 5 litran tonkat lasinpesunestettä uppoo oikein kivasti tonne. Takapenkki kaatuu 2 osassa, semmonen 40-60%, hyvinkin näppärästi täältä kahvasta vaan kiinni ja penkki pamahtaa tonne eteen asti. Lisäksi nuo niskatuet on tehty aika kivaksi. Siellä on kyljesnappula, mistä saa suoraan kipattua ton helposti täältä takapäin. Ei varmaan näy videolla, mutta tosta se nyt putosi noin näppärästi ja sitten vaan kahvasta kiinni ja toinenkin penkki kumoo näin. Tälleen tänne nyt mahtuu vaikka sänky. Ei laita sinne sänkyä tänään. Lähdetäänkin itse asiassa suoraan pötkötystestiin. Katsotaan miten tänne mahtuisi pötköttää. Ai. Kivasti. Ja ehkä pikkasen korkealle nämä penkit täällä. Vähän jää lyhyeksi tälleen 107-8 senttiselle, että tänne ehkä tarvitsisi niskan taakse jotain lisätukea. Jalatkin saattaa tulla ulos, mutta kyllä nyt täällä ainakin pakonomaisessa tarpeessa menisi ihan hyvin yksin tälleen pikkasen poikittain. Ja nyt kaverinkin kanssa vähän käy vaikka kyljelleen ja pistää itteensä pikkasen koukkuun, niin aika mukavasti pystyy tää pötköttelemään. Ei tarvi ottaa telttaa mukaan. Kannattaa hankkia retkeilyautoksi maailman viimeinen Renault Megane, jossa on pelkkä bensakone. Sitten ruvetaan lappaamaan tavaraa oikein kunnolla sisään. Mikä olisi parempi tavara aloittaa, kun lastenrattaat tämmöiselle 10 000 hintaluokkaan menevälle farmariautolle. Varmasti sopii perhekäyttöön, jos vaan tilojen puolesta toimii. Lyödään Britax Mile 3 yhdistelmän rattaat tänne esimerkiksi näin päin. Kyllä mä sanoisin, että menee luukku kiinni. Aika lähellä. Testataan. Juu, helposti. Ei kyllä yhtään pidempi runko, ne ei mahu sit nää ottaa kiinni täällä tonne tiluksiin. Tän istuinosan taas sitten pystyy varmaan aika näppärästi vielä heittää tähän päälle. Just näin. Jää oikein kätevästi tilaa tohon. Näytetään esimerkiksi tämmöisellä reilun kokoisella ruumamatkalaukulla, miten hyvin pujahtaa tohon. Noin, menis vielä toinen päälle, eli tällä kyllä lähtee ihan helposti perhe vähän pidempäänkin reissuun. Sitten kun päästiin alkuun tämän matkalaukun kanssa, niin näytetään vielä pelkästään tyhjän kontin kanssa, että miten kaikin päin tää oikein tänne sopisi. Menee siis oikein näppärästi näin. Heivataan pystyy. Tuohon mahtuisi 1, 2, 3 laukkuu tolleen aika näppärästi. Mahtuisiko jopa näin? Herra jestas. Mahtuu. Tolleen kun laittaisi tuohon 3 vierekkäin varmaan just menisi, niin tähän eteen mahtuisi vielä 4 ja tänne jäisi pikkasen tilaa. Toimii siis tosi näppärästi esimerkiksi vähän isompienkin tavaroiden kanssa lentävälle. Jokaisen golfarin kriittisin testi. Sulla on driveri bagissa, niin mahtuuko bagi konttiin ilman, että näitä täytyy ottaa pois, vai pitääkö ruveta temppuilemaan? Menee aivan heittämällä sisään, ei mitään ongelmaa. Vaikka olisi tuuman jatkettukin varret normipituudesta, niin uppoisi silti. Tuohon saisi toisen ainakin heitettyä päälle. Ja golfkärryille jäisi hyvin tilaa tähän. Eli ainakin 2 golfaria täällä menee ihan mennen tulle minkä tahansa laisten kamojen ja kärryjen kanssa. Kunhan sulla nyt ei ole niitä golfkentältä pöllittyjä kärryjä, mitkä ei mene kasaan ollenkaan. No entäs sitten jääkiekon pelaajalle? Mulla on tämmönen vähän astetta tyhmempi autoilijan näkökulmasta reppumallinen lätkäkassi. Tänne mahtuu aikuisen kamat oikein hyvin. Ei ole siis mikään lastenmalli. Meneekö se sisään? Kattoa hipoen. Kyllä. 2 tommoista reppua menisi sinne todella näppärästi. Arvioisin silmämääräisesti, että 3 semmoista peruslätkäkassia luultavasti tänne uppois. Mailojen kanssa saa sitten vähän pelata, koska tosta penkistä ei keskiosa kaadu, että ne täytyy survoa tonne jonnekin niskan viereen tai laittaa etupenkin ja takapenkin väliin tonne. Ei ihan täydellinen jääkiekon pelaajalle, mutta aika hyvä. Sitten käydään auton hallintalaitteiden ja infotainmentin pariin. Ratti on ratti. Toimii oikein mukavasti. Viikset siellä missä kuuluukin. Tesla-miehet, tämä on luksusta.
Vakionopeuden säädin löytyy tosi näppärästi täältä ratin vasemmalta puolelta. Valitaan tästä keskikonsolista, että onko se päällä vai onko se limitterimoodissa, ja sen jälkeen täältä vaan törkätään sitä päälle ja pois, resetti, offi. Ei tarvii erikseen joka ajon laittaa sitä päälle. Lisäksi täältä löytyy tämmönen näppärä ylimääräinen viiksi, jolla pystyy säätämään infotainmentin volyymiä ja muuta. Mittaristo on tosi selkeä, ei mitään ihmeellistä. Tässä varmaan pystyy jotain pikkasen valita, että mitä kaikkea tuolta näkyy. Toimintasade 370 kilsaa, kun on semmoinen varttitankki ajettu. Ilmastointi ja infotainmentti, hyvin perinteiset ratkaisut. Kaikki on fyysisiä nappuloita, paitsi onhan tässä kosketusnäyttö. Toimii, ei mikään iPhone-kokemus. Toki omistajan sanoja lainatakseni on tässä esimerkiksi navigointi, mutta ei sillä käytännössä tee yhtään mitään. Radion kuuntelu on ihan hyvä. Ei löydy Apple CarPlaytä eikä Android-autoa, eli joudut hankkimaan puhelintelineen, jos haluat nähdä kunnolla, mitä navigaattori sanoo. USB-paikkoja löytyy pari ja perinteinen 3,5 millin stereoplugi, eli äänet saa kyllä puhelimesta tänne soimaan halutessaan. Voi toki laittaa myös MP3 muistitikulla messiin. Manuaalivaihteisto, ei mitään ylimääräistä. Käsijarru tässä, pari mukitelinettä. Pikkasen säilytystilaa, ei mikään jumboboksi. Tuohon mahtuu aika näppärästi puhelin. Sanoisin, että tää on niinku sitä autoa autoimmillaan. Ei mitään ylimääräisiä härpäkkeitä. Toimii. Vielä muuten yksi hyvä huomio. Tässä autossa on Zen-varustetaso ja ainakin siihen mukana kuuluu parkkitutkat eteen ja taakse. 10 tonnin autossa en valita. Auttaa siinä, ettei tule lisää lommoja keulaa eikä takapuskuriin. Sitten toisten mielestä kiinnostavimman, toisten mielestä turhimman osuuden, eli koeajo-osuuden pariin. Lähdetään liikkeelle ja katsotaan miten tää auto oikein pelittää. Oleellista ainakin itselle on muistaa se, että tää on manuaalivaihteinen. Täytyy muistaa venkslata tätä vaihdekeppiä. Mittaristo onneksi muistuttelee tuolla, jos ajat väärällä vaihteella, antaa ekovinkkejä, sanoo, että pistäpäs poika vähän pienempää tai isompaa silmää. Ohjaus tuntuu ainakin meikäläisen makuun oikein kelvolliselta ja moottori silleen sopivan pirtsakalta ainakin tässä nyt pientaloalueella. Ei tunnu siltä, että olisi ihan hirveä nuhapumppu alla, mikä ei lähde yhtään mihinkään. Lähdetään hakemaan tuossa pikkupätkä motaria alle, niin saadaan vähän tuntumaan siihenkin. Pystyn kertoilemaan jotain, mutta mä nyt jo tämän perusteella pystyn toteamaan tällä hetken aikaa ajelleena tätä videoa tehneenä, että oikein toimiva auto. En mä oikein keksi mitään syytä, jos tässä tilat sulle riittää ja et kanna huolta siitä, että autolla on jo ikää 8 vuotta, niin varmasti oikein toimiva. Olisikohan sitten vähän myyntimäärät tälle rellulle lähinnä kiinni siitä, että Renault ei ole vaan Suomessa niin trendikäs merkki. Jos sulla on joku näkemys muuten siitä, että mitä Renault edustaa tai miksi ei ole niin kiinnostava merkki Suomessa, niin laita tuohon alas kommenttia ja kerro, niin käydään keskustelua. Mietitään, miksi Renault ei ole Suomessa sen suositumpi. Tämän auton nykyinen omistaja on ajanut tällä autolla uudesta asti, eli kaikki tämän 113 000 kilsaa, mitä mittarissa nyt on. Hän sanoi, että hän ajelee kuulemma tosi vaihtelevasti maantietä, kaupunkiajoa. Kulutus on asettunut semmoiseen noin 6,5 litraa sadalla, ainakin viime aikoina. Ei mikään kaikista polttoainepihein, mutta ei toisaalta nyt mikään ihan hirveä juoppokaan. Kyllä varmaan kun noita ajamisen kustannuksia laskee, että tähän pääsee oikeasti niin edullisesti käsiksi. Sillä about 10 tonnilla todennäköisesti, kun sä näet tämän videon. Vakuutukset tuskin on ihan tuhottoman kalliit. Mä laitan tähän myöskin niistä vähän informaatiota, mitä ne maksaa tällä hetkellä, kun katsotaan tämmöiselle aika keskinkertaiselle espoolaiselle kaverille hintoja. Niin kyllä varmaan aika edullisia kilometrejä tulee. Sitä tyylikäs manuaalivaihteessa tögäys ja ei muuta kuin liittymästä motorille. Mikä ihan hirveän kummonen vääntö tässä moottorissa ei oo tälleen 80 vauhis. Ei ainakaan milläs vaihteella mä olin 4. Ei tuntunut lähtevän oikein mihinkään. Huomasi aika hyvin myös tuossa, kun koitin vähän liittymästä lirutella.
liittymästä lirutella semmoista kävelyvauhtia läpi ja vaihde jäi 3, niin stökäs kyllä todella herkästi. Ei lähtenyt mihinkään. Muista laittaa kanava tilaukseen ja kiitos, että katsoit esittelyn. Ensi kertaa.